tarkemmin virroilta ja ajan maansiirtokoneita ja kuorma-autoja ja kaikkia työkoneita työkseni. Keväällä käytin ensimmäisen kerran reit-kontrollia. Että miksei tämmöstä aikaisemmin kukaan keksinyt. Eli tämä uuden tuotteen ansiosta niin nykyään pystytään aloittamaan se työ tehokkaammin ja sitä kautta niin samaan työhön meni enemmän aikaa aikaisemmin, eli nykyään jää sitten aikaa tehdä jotain muuta tämän uuden laitteen ansiosta.